Huomenta. Huomenta. Oven takaa löytyi ruumis, jolla on VIP-kortti. Jaha. Ajoissa paikalla. Ajattelin vaan sitten, ettei tarvitse jonottaa. Mitä sä oot mieltä? Lähdetäänkö polkemaan tuopilla vai mennäänkö hoikotietä Kossulla? Me avataan vasta 11. Niin? Eipä tässä sillä tavalla jäniksen selässä olla. Paremmaltahan se sitten maistuu. Pohjakassa on valmistunut sekä tavarastot. Kärpänen, mut miksi suremaan? Jo kauan sitten lääkke löysin siihen puremaan. Alla konjamiini pullon onnellisten tähtien. On hyvä olo ollut mulla siitä lähtien.